Arvoisa yleisö, kiitos kaikille, ketkä kävitte näin kesäisinä, syksyllä. Mitäkin nyt olikaan uusiksi? No ei mennä uusiksi, tää oli ihan hyvä. Elikkä ketkä kävi Karussellin rannassa maanantaista keskiviikkoon, kuten lupasimme arvomme näin kaikkien kävijöiden kesken yhden päivän ristelyn tällä upealla taustalla näkyvällä Itämeren hienommalla salongilla. Älä mene pois kuvasta. Jotenka tässä on kaikki arvontakuponit tässä laatikossa. Ja arvonta tapahtuu näin. Sekoitetaan hyvin huolella. Sitten suljemme silmät. Sitten siirrämme katseet tähän laatikkoon, joka aukeaa tästä näin. Sitten otetaan tästä vaikka hänet. Joka on herra Jouni Junkkila. Onneksi olkoon, Jouni. Olet juuri voittanut koko päivän ristelyn Talking Water -nimisellä luksuskatamaraanilla valitsemannasi ajankohtana. Tervetuloa tähän meille, jotta tämä olisi todistettua materiaalia, niin piilotamme osan puhelinnumerosta ja osan sähköpostiosoitteesta, mutta Jouni, tunnistat käsialan. Olet voittaja. Hyvä, onneksi olkoon, Jouni. Ja aplodit. Näin, otamme sinun Jouni, otamme yhteyttä, laitamme sulle postissa ohjeet, millä tavalla voit arvotasi noutaa ja sitten lunastaa voittosi. Niin, ei se tarvitse lunastaa, se on ilmanen sulle, sä saat sen ihan tosta noin vaan. Ja pääset valitsemaan porukkaa ja matkakohdetta, aikaa on kokonainen päivä. Kiitos kaikille muille, toivotamme onnea jatkossa ja lähetämme uutta tietoa toisen aluksen saapumisajankohdasta ja seuraavasta arvonnasta, mikäli näitä on tulossa. Kiitoksia. Kiitos.